Kummituksen. Mitä? Todellakin. Oi, siis mä näkisin sellaisen. Oh my god! Apua, mikä se? Mikä toi? Herran jumala, mä pelastin tosta. Oh my gosh. No se on todellakin, oh my... Jos mä näkisin jonkun tollasen... Älä jaksa esittää. Tee niinku ollenkaan pelottavaa. Ketä nyt tollanen pelottais? Mä ei ole. Se kauheasti näytelty. Aha. Todellakin. No, ketä muka pitää pelottais? Oh my god, tossa oli joku itsin... No, ne näytteli ihan sika huonosti. Kyllä ne ihan kivasti näytteli, mutta... Ehkä se, ainakin se... Kohta kun ne meni sinne sisälle, sen mukamassa kummituksen sisälle. Joo, se oli outoa. Heistä tulee varmaan kohta. No, oli tää nyt ihan kiva, en mä tiedä. Tällä on tässä aikata. Toivottavasti te tykkäsitte tästä videosta. Toivottavasti laitatte hyvät peukut ylös. Niin, toivottavasti te laitatte peukut ylös ja... Tilaatte kanavan ja siis nyt. Tää oli tänne pikku leffavideo. Mä kuvasin tän videon mun puhelimella. Sitten toi toi telkkari, jota toinen iPhone 6 Plus. Ja, moikka!